Suomi sata ve. Oikein loistavaa päivää taas kaikille katsojille, se on Poro! Ja pitkästä aikaa, story time! Eli mä kerron jotain mun elämästä tai jotain mitä on tapahtunut, you know what I mean. Eli pidemmittä puhetta, mennään suoraan aiheeseen. Tänään mä kerron siitä, kun mä tein videon siitä, että mä olen menossa tonne niinkun Karjala-turnaukseen niinku pelaamaan sinne kentälle. Ja nyt mä oon sitten käynyt siellä. Onhan siitä varmaan joku viikko tai kaksi viikkoa, milloin mä olin siellä. Te varmaan tiedätte, että minkälainen tunne mulla on niinku ollut sen jälkeen. Se on ollut niinku mun elämäni niinku paras ja jännittävin päivä. Jännittävää oli se, koska siellä oli niin paljon ihmisiä, niin mä pelkäsin sitä, että mä mokaan, vaikka yleensä se on aika yleistä, että joku mokaa ja sitten vaan jatketaan eteenpäin. Mutta mä halusin kuitenkin tehdä sen silleen onnistuvasti, ja niin se meni kuitenkin. Ja jos te jotkut näette mut, niin joo, mä olin siellä pelaamassa. Mä kerron vähän siitä nytte. Elikkä oli semmonen päivä, kävin koulussa, ja sitten sieltä sitten lähdin isän kanssa kotiin, ja sitten myöhemmin siitä niinku autolla mentiin sitten tonne Hartwall Arenaan. Ja me ei menty siitä paikasta sisään, mistä yleensä katsojat menee, koska yleensä pelaajat menee aina sieltä takaa. Niin mennään sinne, missä on niitä parkkipaikkoja, niin mennään sinne päin. Ja sitten siellä oli semmonen paikka, mistä pääs kaikki pelaajat ja muut esiintyjät sitten semmosella niinku omalla käytävällä, jossa luki, että kulkulupa tai joku semmonen, että ja sitten siinä oli se meidän isjokiryhmä. Siinä me sitten täytettiin papereita, että saako kuvata. Ja sitten kaikkea, että mitkä liittyy tohon esiintymiseen ja muuhun. Ja sitten isän allekirjoitus. Mutta sitä ei ollut pakko laittaa, koska välttämättä kaikille ei ollut vanhempia mukana, kun ne meni. Vaan jotkut tuli ihan yksin. Sitten siinä oli kaksi ohjaajaa, odotti siinä ja ei jättänyt meitä kuitenkaan siihen, vaan ne niinku auttoi meitä ja me ei oltais muutenkaan päästy minnekään, koska niillä oli semmoset laputkin, joilta niilläkin oli semmoset laput tässä kaulassa, että on niinku, ne on niinku ne, sen niinku ne, ryhmän niinku semmosia virallisia ohjaajia, että ei niinku ilman semmoista pääse mihinkään. Sitten kun kaikki oli valmiita, lähdettiin sitten tonne katsomaan pukuhuoneita ja sitten ohjaaja kertoi, että mitä pitää tehdä, kun menee jäälle ja minne pitää mennä ennen niin kuin pelin alkamista ja mitä sitten pitää tehdä, kun peli on loppunut tai se esiintyminen on loppunut. Joo, sitten mentiin katsomaan sitä ekaa erää. Sitten kun tuli seuraava mainoskatko, niin sitten me lähdettiin pukemaan vaatteita päälle ja muita varusteita, mitä tarvii. Ei tarvinnut kuolla luistimet, hanskat, kypärä ja maila. Et ainoat, mitkä siihen tarvii, oli ne. Ja sitten plus ne niinku easyhockey-paidat, et sitten erottaa ne helposti silleen, että jotkut oli niinku sinipaitasia, joissa luki easyhockey, ja sitten toiset oli valkopaitasia. Et se oli niinku silleen, että ei ollut kuitenkaan silleen, että saa valita ihan itse. Koska jos olisi voinut, niin sitten joku olisi voinut vaikka mainostaa jotain tiimiä esimerkiksi, joka olisi varmaan ottanut Chicago Blackhawkskin paidan päälle ja sitten mennyt silleen, ooo, mä oon kova pelaaja. Ja silleen, että sitten kun oltiin valmiita, niin mentiin siihen niinku odottamaan siihen, mistä yleensä pelaajat tulee niinku sisään, mut me ei menty sitä kautta, mistä ne viralliset pelaajat tulee, eli sieltä, missä on sitten noi vaihtopenkit, vaan me oltiin niinku siellä sivumalla, sieltä, mistä yleensä muut esiintyjät tulee. Ja sitten siinä odotettiin vähän aikaa, että eka erätauko loppuu. Ja sitten kun eka erätauko loppuu, niin melkein heti sitten lähdettiin luistelemaan, ja me ei menty heti silleen omia reittejä, vaan piti mennä niin kuin siinä aika laidassa piti kulkea. Ja sit siinä me otettiin semmonen
reilu 5 tai 6 minuutin peli. Ja siinä tuli niinku... Se oli aika silleen niinku siistiä ja... Mä en oo niinku koskaan ajatellut, että mä pääsisin mihinkään isoon areenaan pelaamaan. Ja mä en tarkoita sitä, että jos mä olen iloinen siitä, mitä mä olen saavuttanut, niin mä tarkoittaisin sitä, että mä olisin hyvin itsekäs. Kyllä teillekin tulee semmoinen hyvä tunne, kun te olette saavuttanut jotain. Ja mä voin sanoa, että tämä itse tapahtuma ei liity millään tavalla siihen, että mä teen YouTube-videoita, vaan se oli niinku sen kautta, kun mä liityin Pipo-lätkä- tai Easy Hockey-ryhmään, niin sen kautta sitten vapaaehtoisesti voi liittyä tai pystyy vapaaehtoisesti pystyy sitten liittyä, tarvii vaan laittaa oman nimen ja sitten puhelinnumeron, ja jos on niinku vapaata aikaa sinä päivänä, niin silloin voi tulla. Elikkä myös piti sitten miettiä sitä, että onko jotain menoa silloin, kun ne alkaa. Ettei silleen niinku heti ja silleen, että hei, haluatteko tulla Hartwell Arenalle pelaamaan? Joo, mä tuun. Sitten kun on se itse päivä, sitten sori, mä en voi tulla. Sitten on silleen, okei, olisin voinut vähän aikaisemmin ilmoittaa. Silloin kun mä olin pieni, mä menin katsomaan ensimmäistä jokeripeliä. Hirveesti muualla mä en oo käynyt kattoo mitään lätkäpeliä, mut se oli niinku tosi siisti. Ja mä oon aina toivonut sitä, että mä pääsisin edes yhden kerran pelaamaan kentälle lätkää. Dream come true. Ja mä oon todella ylpeä, jos tekin siellä katsojista ootte päässyt. Ja vaikka jotkut ei oo päässyt, niin oikeesti teillä on kuitenkin mahdollisuus siihen. Mitä tahansa juttuja, joita sä haaveilet, jotka on mahdollista, niin sä pystyt niinku tavoittaa sen tai niinku toteuttaa sen. Sit sen jälkeen me niinku mentiin takaisin pukuhuoneelle, riisuttiin kamat, mut mulla oli oikeesti tosi väsynyt olo sen jälkeen. Ja mä en halunnut niinku liian myöhään olla siellä, niin mulla oli parempi ratkaisu se, että sen jälkeen mä menin kotiin. Mut kyllä siitä tuli vähän semmonen surullinen olo, että ei sitten voinut katsoa sitä peliä. Mutta oikeesti se loppuisi tosi myöhään, jos mä olisin niinku jäänyt sinne. Ja sitten seuraavalla kerralla, kun mä menen katsoa peliä, niin kyllä mä silloin katon niinku sen ihan loppuun. Mutta nyt kun on ollut tommoista pelaamista ja on hirveästi jännittänyt se päivä, niin se on ehkä parempi silloin niinku chillata heti sen jälkeen. Ei tässä muuta. Toivottavasti piditte tästä storytimeista. Ja laittakaa ihmeessä tykkäys tohon videon alas, jos teidän mielestä oli hyvä video. Niin laita kommentti alas, jos sulla on ollut jotain semmosia, mitä sä oot niinku haaveilu ja sit sä oot saanut sen niinku toteutettua. Tila kanava, jos et ole vielä tilannut. Muista painaa kellonappia, niin sulle tulee aina ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Ja siinä pitäisi näkyä silloin, kun sä oot painanut kellonappia, että saat kaikki ilmoitukset täältä kanavalta tai jotain sinne päin. Etsä muuta, hyvää päivänjatkoa, tai milloin ikinä katsotte, se on mun puolesta. Morjens!